Tervehdys jälleen ihmiset, nyt on aika korkata täysin uusi Mario-peli, tai oikeastaan Mario ja Donkey Kong-peli, nimittäin Mario versus Donkey Kong. Tää peli julkaistiin tänään, kun mä kuvan tämän videon, joten mä oon hyvin innossani siitä, että mä pääsen teidän kanssa ekaa kertaa pelaamaan tätä. Alun perin tää peli tuli toiselle konsolille, eli tää on käytännössä remasteri. Ja mä muistan, että mä en ole ikinä itse pelannut sitä, mutta tää on sellainen kulttiklassikko, että ne, jotka on pelanneet original Mario vs. Donkey Kongia, ne on tuntunut aina rakastaneen sitä. Mutta mä en tiedä tästä hirveästi, tiedän, että suurin piirtein jonkin sortin putslepeli tää taitaa olla. Joten otetaan selvää, minkälainen peli mahtaa olla Mario vs. Donkey Kong. Katsotaan. Mä oon hyvin innossani tästä. Kiva, kun ootte messissä. Jahas. Siellä tuodit tekee lelumarjoita. Hei! Donkey Kong himoitsee lelumarjoita. Tai kyllä graafisesti nätin näköinen. Hetkonen nyt! Apina vei minun leluni. Onks Mario niinku käytännössä kuuluisuus omassa universumissaan? Kai se on, jos sitä tollasia lelujakin tehdään. Oi vitsit! Herran tähden. Onpa jotenkin outoa nähdä pitkästä aikaa Mario ja Donkey Kong yhdessä. Nyt en muuten erottanut, että oliko toi se uusi ääninäyttelijä, joka Mariolla on nykyään. Tais olla. Ei oo enää Martinez. Jahas. Okei. Okei, here we go. Elikkä tässä liikutaan vasemmalle ja oikealle. Meillä on hyppynappula. Me voidaan mennä kyykkyyn. Ja mitään muuta meillä ei taida vielä olla. Elikkä hyvin tällaisia yksinkertaisia putsleja näkyy olevan tässä. Tuota saadaan lahjapaketti. Pick up and throw objects. Okei. Tähän oli tässä hyvä vinkki. Elikkä näin. Ja se me saadaan laitettua tuohon lukkoon. Okei. Okay. Ja me otettiin nyt ainoastaan yksi lahjapaketti viime kentästä. Elikkä jos me halutaan 100-prosenttisesti päästä tää, niin pitäisi ottaa kaikki aina. Siinä oli yksi lahjapaketti. Pick up and throw enemies. Okei, okay, me voidaan myös vihollisia heittää päin pläsiin. Okei, okay, elikkä nakataan nyt tuosta ensin vaikka roskis. Tulee ihan Mario 2 mieleen. Ja sieltä saatiin lelumarion mukaan. Okei, eli tossa oli ihan tällaista basic-mekaniikkaa. Vaikuttaa hyvin yksinkertaiselta ainakin tälle ensi alkuun. Cleared. Vähän harmittaa, että mä en sitä ensimmäistä lahjapakettia ottanut. Mutta ehkä se ei ole ihan niin vakava. Okei. Eli tässä näkyy kentät tällä lailla. Ja tätä voi näköjään pelata myös kahdella pelaajalla. Toi on hyvä tieto. Ehkä tää voisi olla sellainen, miten me pelataan sitten mun tyttökaverin kanssa. Okei, kakkoskenttää. Oikeesti tosi kummallista pelata pitkästä aikaa täysin uunituoretta peliä, mistä mä en tiedä mitään. Ja saman tien tyhjiltään lähdetään YouTubeen pelaamaan sitä. Okei, lähdetään hakemaan täältä tämä. Joo. Eli se ihan vaan opetti ton color switch-homman. Tää oli pääteltävissä, mitä tää tekee. Eli tää on inspiroitunut original Donkey Kongista tää peli. Just että täällä kaikki nää ääniefektit ja nää portaasta ja menot tasolta toisille nuijat ja vastaavaa. Tässä on paljon original Donkey Kongista otettu ideoita. Tuossa on kans vasara, mutta me ei luulakseni tarvita sitä. Okei. Okay. Jos me hypätään tuohon, niin siihen kuolee kanssa. Selvä homma. No siinä tapauksessa mä oletan, että tätä vasaraa tarvitti tuon tuhuamiseen. Onko näin? Noni. Yritin vähän niinku oikaista. Haetaan avain. Ja itänsä me voitais nakata avain nopee tuohon. Se häviää sit, jos se on liian kauan. Okei, no elää nyt sentään innostu. Me halutaan käydä painamassa. Saadaanko me tätä mitenkään niinku messiin? Niin, okei. Okay. Hehe.
Näin. Hyvä. Okei, tää vaikuttaa tosi hauskalta. Onkohan tää kuinka pitkä peli? Tää vaikuttaa tällaista minipeliltä, joka on niinku tehty pitkän pelin muotoon. Hauska, että Nintendo ylipäätään on tehnyt tää. Okei, me saatiin tuota roskismessiin. Piskataan se saikain päälle. Venataan vähän, että noi tuliäjät menee pois tieltä. Tässä tasossa ei ole mitään, mitä voitais tuhota. Tästä vaan nuija ja tuhotaan nää öljyhommeliinit. Jotenkin huvittaa, että tää animaatio on niinku suurin piirtein samalla niinku siinä originaalissa. Ja sit sieltä Lelu Mario messiin. Elikkä tällainen yksi kenttä voi koostua useammasta ruudusta. Siltä se vaikuttaa. Hauska. Nyt meillä on 2 Lelu Mariota. Ja Perfekti saatiin sieltä, koska kaikki lahjapaketit saatiin messiin. Okei. Mä oletan, että tää voi mennä aika todella vaikeaksi loppua kohden. Okei, 3. kenttä. Otetaan selvää, mitä 3. kentällä on tarjota. Ja ylipäätään mitä kaikkea mekaniikkoja tää peli vielä tuo mukanaan. Mä oon käsittänyt, että tässä pitäisi olla myös jotain lisäsisältöä, mitä ei ollut originaalissa. Okei. Elikkä me voidaan näissä naruissa mennä tälleen. Ja sitten me voidaan pyörittää vauhtia, ja kun me hypätään, niin me singotaan ilmaa. Okei, toi on kiva. No niin, tuolta pitäisi saada toi lahjapaketti jossain kohtaa. Hyödynnetään moving platformeja. Noin. Saadaan tuosta haettua roskis. Tai siis lahjapaketti. Roskista käytettiin vaan platformaamiseen. Ja sitten päästään tänne. Ois sairaan kiva designata tähän peliin kyllä kenttiä. Mennäänkö tää taas siihen, että mä alan haaveilemaan Mario Maker-mäisestä pelistä. Mä selvästi kaipaan Mario Makeria, jotain jatko-osaa 3 tai vastaavaa. Miettikää miten kiva tällä se olisi tehdä kenttiä. Okei, tuolla alussa näkyy ainakin, että siellä on uppi. Joten käydään se tolleen nopein hommaamassa. Sitten mennään katsomaan. No joo, kai me tuhotaan vaan noi saikait tosta. Jeps. Kiipetään tällä tänne ylös. Ah niin, tuolta alhaalta olisi ensin voinut hakea vähän muitakin juttuja. Mä nyt vähän niinku oikasin vaan tämän 1000 kentän. Joo, 1 lahja jäi nyt ottamatta sieltä. Mä voin myöhemmin sitten 100% vetää tätä. Tuskin haittaa ketään, jos mä etenen silleen semi-nopeasti tässä pelissä. Sitten seuraava kenttä jälleen kerran. Mitenköhän kaksin pelillä sitten? Onko tässä erikseen jotain kaksin pelikenttiä? Koska mä voisin kuvitella, että se toimisi tässä pelissä kivasti, että toinen joutuu vaikka hakemaan avaimen ja toinen joutuu painamaan erilaisia switchejä ja niin edelleen. Okei, me ei voida napata sitä tuosta mitenkään. Mennään trampoliinien päältä tänne. Katsotaan, mitä tämä kysymysmerkki sanoo. Vähemmän yllättäen, kun mennään kyykkyyn, niin me päästään tästä ali. Ja päästään hakemaan avain. Ja nyt jos me heitetään avain tuonne ja mennään mukana, niin me saadaan se laitettua oveen. Okei. Eli ilmeisesti 3 tasoa taitaa olla niin kuin joka ruudussa. Ainakin tähän asti on tainnut olla sillä lailla. Mitäs tää nyt opettaa? Hold R. Activating free scroll mode will freeze the game and enable. Okei. Eli jos me pidetään R pohjassa, me saadaan katsottua. Okei, tää onkin vähän isompi kenttä. Siellä on lahjapaketteja 2 kappaletta. Okei. Jos mä taas pyörätän itteni tuosta noin. Oho. Ei ollut tarkoitus todellakaan tippua. Oh no. Heitetään se tuon roskiksen päälle. Käydään hakemassa tää lahjapaketti. Mä en voi ilmeisesti liikkua kuitenkaan kyykyssä. Se ollaan otettu pois Marion kitistä. Pääsenkö mä hyppäämään? Oh joo, sitä pääsee tuosta tuolla lailla. Okei. Vaikuttaa hyvältä nämä movementit tässä pelissä. Pitääkö meidän tätä hyödyntää?
Kyllä, sieltä vaan mahtu. Näytti jotenkin tosi ahtaalta toi väli, mutta en mä toisaalta nähnyt mitään muutakaan keinoa, miten tuonne oltais päästy. Nyt meillä on jo 4 lelumariota. Yeah. Mahtavaa. Tai vaikuttaa just sellaiselta peliltä, joka on toteutettu sen takia, että Nintendo Switchin elämänkaari alkaa olla aika lopussa. Tai ei vaikuta sellaiselta, että tää oltaisi esitetty launch-peliin. Tsekataan nyt, että mikä tää on, kun tänne tuli uppi. Mä oletan, että tää on se sama taso, mutta täällä on vaan yksi uppi jossain piilotettuna. Ei, kun tää on ihan kokonaan uusi haaste. Okei. Näköjään täältä me saadaan haettua uppeja. Aa! Hei, tsekatkaa! Tällainen takaperivoltti kans mahdollista tehdä. Okei, toi avaino raivastuttava, kun se lentää pakoon. Hyvä, saatiin se. Ehditään vielä avaamaan arkku. Ja sieltäkin saatiin... Oi, mitä? 4 uppia, herran tähden. No tää peli on antelias näköjään uppien kanssa. Hyvä. Sitten jatketaan tähän Saikai-kenttään. Mitä kaikkia sieltä löytyy. Mut joo, pitää näköjään noita momentteja vähän vielä tarkastella, koska toi takaperivoltti-homma, niin toihan on tosi kätevä. Se saatetaan opettaa vielä erikseen jossain kohtaa. Kato taas. Ahaa. Okei, eli me päästään tuolla lailla kuljettaa roskista eteenpäin. Mäpä en tee sulle mitään. Ihan vaan siltä varalta, jos tälle roskikselle löytyisi jotain käyttöä. Laitetaan se vaikka tuohon. Sitten käydään täällä. Ja me painetaan täältä tätä nappulaa. Haetaan avain. Mehän voidaan... me ei voida käydä tuota painamassa. Odotas hetki. Hetkinen. Nyt ei muuten köpösti. Jos mä painan tuon nappulan... täällähän on tää trampoliini. Tää on tyydyttävä. Tää on tosi tyydyttävä. Mä tykkään tosi paljon tästä. Tää on tällaista niinku kevyt putsle-strategiaa. Okei, tsekataas mitä tää näyttää. Siellä on lelumario. Näyttää olevan lahjapaketti tuolla oilin takana. Tossa on toinen. Kattokaa miten suunnattoman vaikea tää ottaa. Sitä ei niinku oltu mitenkään piilotettu. Joo. Niin, että me voidaan tohon niinku noin hypätä. Okei. Sitä se peli vaan halusi opettaa. Me voidaan ottaa täältä roskis mukaan. Sitten heittää tuolta saikaita. Tuoltakin saikait pois. Ja sitten... Sieltä lahjapaketti. Jaha, tää nyt tuli uudestaan. Ah, se voi keskeyttää kans. Toi on kiva juttu. Mä mietin, että pitääkö toi aina katsoa kokonaan läpi, mutta ei sentään. Okei, tää eka maa ainakin aivan mega helppo, mutta niin kuin sanottua, tää on tosi tyydyttävää pelattavaa. Ei tosissaan mitään hajua, että onko nää ne täysin identtiset kentät, mitkä on ollut original Mario vs. Donkey Kongissa. Mä oon nyt vältellyt koko video sanomasta, että mille konsolille se alun perin tuli. Oliko se Game Boy tai Game Boy Advanced tai jotain, mä en ihan tarkkaan muista, mutta jollekin niille se taisi olla. Sitten vielä viimeinen kenttä tästä maasta. Katsotaan minkälainen se on. Onko tää joku boss stage? Siellä on ainakin joku tollanen örmelö. Okei. Okay. Ja sit kun hypätään, niin saadaan korkeampi hyppy. Okei, tosi siistiä movementtia. Tosi hauskaa. Onks toi niinku, että jos me heti hypätään sit perään, niin me saadaan vielä isompi hyppy. Yritetäänpäs. Joo. Okei. Eli
Jos tekee heti perään ton hypyn, niin sit saa isomman. Noin. Okei, mahtavaa. Tää pelihän tuntuu siltä, että tää on innovoinut aika paljon tota Marion movementtia aikana. Täältä saa haettua tää lahjapaketti. Mikähän otus toi nyt on sit olevina? Noin. Meidän täytyy välttää painamasta tätä nappulaa. Onneksi sen ohi voi vaan tällä lailla kävellä. Okei. Okay. Halutaanko me painaa tuolta? Meidän pitää painaa sitä. Elikkä nyt kun me mennään handstandina, niin noi tiilet ei satuta meitä. Nerokasta! Ja nyt kun me mennään tätä yläkautta, niin me päästään selvittämään tiemme. Sitten painetaan tuota nappulaa. Ja sieltä. Ihan sairaan kiva. Mä ootan vielä erityisesti, kun tulee lisää kenttiä, jotka hyödyntää monipuolisesti tota liikehdintää. Tulee vähän mieleen joku niinku... ehkä joku Lost Vikings-aavistuksen. Joo, Lost Vikings mulla tulee vähän mieleen. Tavallaan puzzle-elementtinä. Toki tässä nyt on ainoastaan Mario, jota ohjataan, mutta... Nää on kiehtovaa. Ja nyt tässä opetetaan toi backflip-homma. Okei. Sen voi myös ylöspäin heittää. Elikkä nyt kun me juostaan tuonne ja tehdään backflippi, niin päästään tänne. Noin. Sitten haetaan täältä roskis, heitetään sekin tuon päälle. Tuossa on vihollisroskis. Noin. Tiliiri. Hyvä, kun multa löytyy Switchiltä myös se ihan originaali Donkey Kong Arcade-versio. Pelasin itse ihan vasta. Ajattelin joskus sitä videonkin voisin tehdä siitä, mutta en ole vielä tehnyt. Perfekti! Tää olisi kyllä ihan helposti saanut ekasta maasta kaiken 100%, kun olisi vähän ollut hereillä noiden ekojen kenttien kohdalla. No mikäs tää on? Onko tää nyt joku niinku boss stage? Täällä on nyt noin lelumarjot jotenkin näköjään mukana sitten. Pikkukuvan ja joidenkin trailereiden perusteella. Hauska muuten tuo keltainen ja sininen toudi. Nehän on mukana tuossa New Super Mario Brosissa. Let's go guys! Okei, ne seuraa täällä nyt messissä. Kaikki mini Mario's to the letter blocks. Okei. Oliko siinä, että miten? Ei, kun niin, kun ne ei pääse näitä portaita. Niin ne kattokaa hakee tuolta. Okei, kätsyä. Ne jää tolleen pomppimaan. Koska ne voi pomppia yhden blokin verran. Ei vitsi, tää on niinku joku 1000 lemmingsi. No mun omia pikku lemmingsejä. Elikkä nyt kun mennään tänne, niin ne hyppii tuolta hakee. Ei vitsi, tää on kivaa. Mä rakastan tätä peliä jo nyt. No okei, menkää sinne aarearkkuun. In. Ja sitten lopuksi me otetaan se laatikko. Hyvä. Elikkä me literally kerätään ne lelut, jotka alussa Donkey Kong vei meiltä. Ja nyt ne pomppaa tuohon. Okei. Vähänkö tää on hauska? Tää on ihan tosi kiva. Mä tykkään tästä jo nyt tosi kovasti. Ja nyt tulee boss stage. Okei, meillä on täällä näköjään roskis. Me voidaan heittää se tuonne. Eipä voidakaan. Onko se, kun se painaa... Miksi se katoaa tuolla? Eikö se vaan voi jäädä siihen? No. Yes. Okei, täältä tulee rojua. Ja se tekee mennä taas tuonne väylän. Ihmiset tulee muuten tätäkin peliä speedrunaamaan. Eiks tuu? Totta kai tulee ihmiset speedrunaa kaikkia pelejä. Oletan, että jos tulee noita tiilejä, niin me voidaan taas jalat laittaa pystöön, niin saadaan ne toimintaa. Tai siis estettyä, että ei tuu tiilejä päähän. Ei vitsit. Mä aika innossaan tästä. Kiva saada uutta pelattavaa pitkästä aikaa. Ja mitäs nyt tapahtuu? Kaikki 6 Mariota saatu.
Se on perfektiarvoinen suoritus. Congratulations, Mario Toy Company cleared. Okei, saadaanko me nyt joku cutscene tulevasta? Ei sentä, ihan vaan Donkey Kongin juoksemassa kakkosmaailmaa. Ja nyt mä ollaan Donkey Kong Junglissa. Tää ei vaikuta mitenkään ihan megalomaanisen pitkältä peliltä, mutta sen mä tiedän, että mä haluan aivan ehdottomasti pelata vielä lisää tätä. Kiitoksia, kun katsoitte tämän videon. Kertokaa kommenteissa, onko tämä sellainen peli, mikä teitä kiinnostaa hommata, vai onko tämä vähän sentierin peli, että te mieluummin katsotte kuin joku muu pelaa, mutta te ette kuitenkaan näe sitä hankinnan arvoiseksi. Koska tämä on vähän siinä välillä, mutta tämä vaikuttaa tosissaan yllättävän karismaattiselta peliltä. Haluan todellakin jatkaa tätä, mutta ehkä riittää nyt se, että otettiin tämä ensimmäinen maa tässä videossa. Mutta seuraavassa osassa me tullaan läpäisemään World 2. Katsotaan, miten vaikeaksi tämä voi mennä. Kuten aina, nähdään ensi videossa. Morjes!